kun hankit Teslan, on tärkeää liittää se Tesla omaan Tesla-tiliin, joka luodaan Teslan verkkosivuun. Tällä tavoin saat käyttöön kaikki Teslan puhelinsovelluksen ominaisuudet sekä pääset hallitsemaan sun uutta autoa Teslan verkkosivuilta. Verkkosivuilta ja puhelinsovelluksen kautta on mahdollista ostaa myös päivityksiä omaan autoon. Eli on ensisijaisen tärkeää käydä siellä verkkosivuilla ja liittää uusi auto sinne omaan tiliin. Tesla-tilin luominen on kohtalaisen suoraviivasta ja auton lisääminen sinne omalle tilille on myös helppoa, kun tarvittavat dokumentit löytyy. Sun kannattaa tästä kysyä automyyjältä, joka pystyy neuvomaan tässä asiassa. Tesla-tili mahdollistaa myös myöhempien uusien ominaisuuksien hankkimisen omaan autoon. Esimerkiksi mun takana olevan Model 3 takapenkkien lämmityksen voi ostaa jälkikäteen 300€ lisämaksusta. Ja päivitys tapahtuu vaan oman Tesla-tilin kautta verkkosivuun.